No niin, tässä on tämä meidän bändi. Mitä mietteitä? Parhaan se on tyydyttävä, eikä yhtään vähempää. Mikä se meidän bändin nimi oli? Stefan ehdotti se synnytystalkoot. Mutta se kuulostaa enemmän punk-bändin. Se ei ole niinku tämmöinen heavy-bändin. Me ei pitkä ole. Siis sitähän oli... Eko-metalli. Okei, aika hyvä. Eko-metalli. Parhaan sen on tyydyttävä.